No niin, moro. Lasse tässä. Tosiaan me ajattelin pitkästä aikaa tehdä videota, koska minusta ei ole kuulunut ihmisten aikaan pitkään aikaan. Joten mulle kuuluu ihan hyvää. On ollut kiirettä. Ihan oikeasti. Mulla on ollut ihan hirveästi kaikenlaisia juttuja, että pitänyt olla töissä ja sitten oltiin tuossa pari viikkoa sitten tehtiin se projekti, joka tulee sitten pyhäinpäivänä eli Halloweenina. Ja sitten tosiaan sitten niin tässä on ollut vähän kaikenlaista muuta. Mutta tällä hetkellä mulla on nyt on paljon enemmän aikaa, koska mulla on nyt näyttänyt olevan maanantaista lähtien on ollut on ollut niinkö vähemmän ollut töitä, niin sitten me on ajatellut, että no minä voisin tehdä sillä aikaa vaikka nyt näitä vlogeja ja pelivideoita. Jotenka pelivideoita on tulossa tässä jossakin vaiheessa. No pitää alkaa vain opiskelemaan videon muokkausta ja muuta vastaavaa, että sen jälkeen minä pystyn tekemään sitä. Ja varmaan tässä ennen armeijaan lähtöä teen ainakin jonkin verran pelivideoita ennen sinne menoa. Ja tosiaan kun puhun armeijasta, niin minun pitää mennä siis marraskuun 5. päivä. Joo, tiedetään aamuja. On 40 kappaletta ja vähän päälle tai alle. Ja tosiaan sinne joulukuuhun asti minä luulisin, että mulla olisi sitä palvelusta enää jäljellä. Ja no sitten sen jälkeen mulla keväällä olisi tarkoitus tehdä taas sitten lisää näitä projekteja ja sitten käydä töissä ja muuta vastaavaa. Ja tosiaan meillä olisi varmaan ideana tehdä ainakin pari vielä ennen kuin me lähdemme armeijaan. Meillä olisi ainakin tarkoitus saada. Ja mitäköhän muuta pastoria? No ei mulla muuta oikeastaan ihmeellistä. Mie vaan tässä nyt halusin nopeasti tiedottaa, että mulla on tosiaan niinkö tämmönen juttu ollut nyt, että miksikään mä en ole kuulunut. Ja mie nytten lähden tässä tekemään nytten editointihommaa. Nytten kun me ollaan tämän saanut tehtyä, niin ei mulla muuta. Palaillaan.